Eli pikkasen kurkistetaan, mitä tässä ympäristössä nyt on, mitä tähän on tuotu. Tässä on muutama tämmöinen tyypillinen, voisiko sanoa tämän flown, miksi näitä nyt sanoisi, lohkoja vai palikoita. Tämä send data on semmoinen, joka tuottaa tapahtuman. Tämä löytyy täältä. Nämä tunnistaa nämä nodet, nämä nodeja ehkä tässä flowssa, joku tämä node red, niin nämä nodeja, nämä, eli nodeja. Ja nämä tunnistaa tästä kuvakkeesta, eikä niinkään tuosta tekstistä. Siis kuvakkeesta ja väristä. Ja tämä on selvästi inputti. Niin me voidaan katsoa tuolta inputeista, että mikä toi on. Ja se on tämmöinen nimeltä inject. Ja injects a message into flow either manually or at regular intervals. The message payload can be a variety of types, including strings, JavaScript objects or current time, ja niin edelleen. Eli tämän voi parametrisoida. Ja tämä antaa parametreille arvoja. Perusmuodossa tämä on semmoinen, että tuossa vieressä on painike, ja sitä kun painaa, niin tämä lähettää dataa. Mutta jos kurkistetaan sisälle, tuplaklikkaamalla tämän saa auki, se kertoo tämmöisen, että lähdetään määrittelemään, niin payloadi. Tämä lähettää nyt vain arvon true ja false. Eli kun niitä painasee tuosta napista, niin menee true. Toi varmaan tarkoittaa, että se on niin kuin hetkellinen, että se vaihtaa tilaa. Ei, kun se tarkoittaa sitä, että se on booleani. Eli mä voin tälle antaa sisällöksi niin kuin payloadiksi stringin, eli tekstiä, numeron, eli numeroarvon booleani, jolloin se on true false, ja niin edelleen. Timestampin, eli tämä on konfiguroitavissa, mutta tällä kertaa tähän on annettu pelkkä true. Ja sitten tässä on tämmöinen repeat, toiminto. Tässä on nyt, että none. Se ei toista sitä, eli data lähtee aina, kun mä painan tuolta nappia. Nimi, send data. Tämä on vain tekstiä ja se on toi, mikä tulee tuohon päälle tekstinä. Voin muuttaa tämän malliksi vaikka niin, että muutetaan interval ja every, pannaanko nyt vaikka 4 sekunnin väliin. Joka 4 sekunti. Sen nimi on edelleen toi send data, ja se antaa tilan true. Eli 4 sekunnin välein toi tila käy arvossa true. Sitten sanotaan done. Ja nyt tämä näyttää, että toi on muuttunut. Ja me, jotta me saadaan se voimaan niin käyttöön, niin me laitetaan täältä deploy. Silloin tämä vie tästä tämän uuden version tästä editorista sinne palvelimelle. Kestää hetken. Sitten sanoo, että successfully deployed. Ja nyt se on siellä. Eli tästä lähti vain pelkästään arvo true. Ja seuraava tuossa on tuommoinen lähes oranssin värinen. Siinä on f, tämä funktio. Katsotaan täältä, että mikä se oikein on. Functions. Ja se on toi funktio tuossa. Tämä sanoo, että JavaScript function block to run against the messages being received by the node. Eli riippuen siitä, mitä tuolle tulee sisään tuolle nodelle, niin voidaan testata niin kuin testillä, että siinä ohjelmassa, jos tuli tämmöistä, niin ajat tuommoinen funktion pätkä siinä. Ja sitten JavaScriptillä kirjoitetaan se funktio. Kurkataan sisään, niin täällä on sitten tehty tämmöinen. Se lukee, että nimi on device payload, eli täällä tehdään se sanoma, sit, joka lähtee MQTT-muodossa sinne meidän Watsonin palveluun. Ja ei näköjään, katsotaan tarviiko sen testata, että if true, niin se lähettää hetki vaan. Ei tämä testaa. Eli käytännössä aina kun se saa tuolta sentta tästä tosiarvon, niin se ajaa kerran tämän funktion läpi. Ja tämä funktio on sitten vaan JavaScriptia. Voidaan nyt lukea, mitä JavaScriptissa on sisällä. Eli se muodostaa muuttujat longitude, ja, eli tuo on pituuspiiri, latitude, leveyspiiri. Tämä osuu jonnekin Amerikkaan selvästi.
voidaan me testata tästä niin, että se osuu Suomeen, longitudion 24 ja latitudion, onko se nyt 61, tietysti me voidaan panna se piste, tämä oli varmaan jotain. Noin, se saattaisi olla Suomessa jossain. Ja tätä array of pseudo-random numbers, eli näennäisesti satunnaisia arvoja. Ja se on muuttuja, se on lämpötila 1. Eli tuosta poimitaan mittausarvoja. Tämä tekee niinku sen semmoisen, tämä oli se simuloitu mittauslaite, niin se ottaa tuossa mittausarvoja. Samoin me tehdään tämmöinen satunnaisesti vaihteleva kosteusarvo. Tämä on suhteellista kosteutta, niin se on sitten prosentteina jostain käytännössä 40 jonnekin 100, niin tuossa on kohtalaisen kuivaa säätä. Sitten täällä on muuttujan laskuri. Ja counteri saa arvon counter plus 1 aina kun tulee tosi tälle funktiolle. Tämä funktio suoritetaan silloin, kun tuolta edellisestä lohkosta annetaan se tosi. Ja sitten jos counteri on saanut arvon 9 saakka, niin sitten counteri alkaa uudestaan 0. Okei, tuossa pyöritetään counteria. Ja sitten luodaan sanoma. Payload on tämmöinen. Tässä on, tämä on niinku sen, tämä on JSON, joka sisältää, ootas minä, JSON, joka sisältää JSONin, eikö niin? Ei kun tämä on sen, tämä on MQTT-serverille, niin tämä on sen MQTT-topikki. Ja nyt tässä on yksinkertaisesti topikin nimi on payload. Ja sitten topikin sisältönä menee JSONin. Ja täällä näköjään JavaScriptissa on tämmöinen funktio kuin JSON stringify. Ja se tekee tuosta JSON stringin tuosta tavallaan tuosta rakenteesta, mikä tuossa esitetään. Ja sitten se rakenne on tämän näköinen. Ja nyt tuossa on D2-piste ja sitten tulee noita muuttuja arvoja. Se ottaa sitä lämpötilataulukkoa siitä kohdasta counteri ja kosteusarvotaulukkoa kohdasta counteri. Ja longituudin se antaa longituuden 1 ja latituudin 1, mitkä oli tuolla määritelty. Sitten return msgi, eli tämä funktio palauttaa arvona. Tämä funktio, niin funktio saa jonkun arvon. Sitä ei ole aliohjelma, subrutiini, vaan tämä on funktio, niin funktio saa jonkun arvon. Ja funktio saa arvon msg, joka on toi msg, tuossa toi message. Ja näin tästä tulee nätti JSON stringi sitten ulos. Ei kun anteeksi, MQTT-sanoma, jonka topikki on tuo, ja JSON stringi sisältää sitten tuo, mitä tuossa on määritelty. Muutettiinko me jotain? Muutettiin. Me muutettiin noi koordinaatit tuonne Suomeen. Sanotaan tälle, että done. Tälle voi myös sanota deploy. Sitten se niin kuin successfully deployed. Muutokset meni perille. Oliko tuolla Node Settingsissä jotain, mitä pitäisi huomioida? Mikä on Node Settings? Se on se samassa valikossa, missä niitä propertisseja käytiin muuttamassa. Täällä on niin kuin, että jos sä avaat sen tämän funktion vai? Sen funktion, niin. Ah, okay. Niin sitten siellä alhaalla niin on se. Katsotaan. Ikoni pysty vaihtamaan, mutta mä en oikein tiedä, mitä nuo input-output tarkoittaa tuossa yhteydessä. Joo. Enpäs tiedä. Siis tää on... Ei kun juju. Siis tähän voi luoda lisää inputteja. Poistaa inputteja. Siis sä voit tosta poistaa, että sille ei ole
yhtään inputtia, sä voit tehdä funktion, joka vaan randomina, jotain random luvulla tuottaa jotain tulosta, niin sä otat kokonaan inputit vaikka pois. Sitten sulla on outputteja tuossa yksi, jollain päästään lisäämään näitä outputteja. Tässä ei mun mielestä pysty tota poistamaan näitä. Eikö pystyyks poistamaan? Ei ainakaan sille, että joo, se suusi kentti. Sitten niitä en niin nopsa ainakaan keksi. En mä tiedä, mihin se vaikuttaa, mutta katsotaan. Ei se, ei nimeä, katsotaan nimeeksi ennen tähän viivaamaan. Ei. Se, mulla ainakaan mitään nimennyt, että se vaihtoi tuon ikonin kyllä, mutta tota. Niin, jos sä vaihdoit ikonin. Niin. Ja mä laitan ne takas niin kuin tyhjäksi ne nimet sieltä, että jos se sekoittaa tuot seuraavaan. Meneekö tämä pois tuosta tuolla? Joo. No joo, mutta voimme tutkia Node-RED-dokumentaatiosta, mitä kaikkea sinne voi tehdä. Hei, hetkonen. Nyt on connected. Jos mä no joo, en mä no katsotaan. Jos mä muutan tänne. Se lisää nimittäin sit siihen tota funktiosta lähtevään jotain, jos mä outputtiin laitan, että ei panna äätä, pannaan vaan lahto yksi. Ja deploy. Ei kun ei se vaikuta, on tää edelleen connected, että kyllä se niinku pelittää edelleen. Olisiko ne nimet näkynyt siellä, mitä sä laitoit, kun klikkaa niitä viivoja, mitkä johtaa niihin seuraaviin laatikoihin, kun sieltä se näyttää jotain myöskin? Joo, sitten mä koitin katsella tuossa, mutta antaa olla, tutkitaan joskus, okay. Pitää päästä eteenpäin. Eli tuolta noin pois. Joo. Sitten me ollaan täällä. Katsotaan ensin tämä debug output payload. Eli tässä on tällainen, tämä löytyy täältä, tämä on vakiopalikka. Eli löytyy outputeista, sen nimi on debug. Hetki vaan, function output, tuo ensimmäinen tuossa debug. Niin tämä tuo ne vaan tuohon oikealla näkyvään ikkunaan. Eli ei täällä varmaan mitään kummallista. Tämä vaan sanoo message payload, minkä se tuottaa outputtina. Eli se saa sieltä funktiolta sen mesitsin ulos, ja sillä mesitsillä on rakenteena payloadi. Ja nyt tämä tulostaa sen payloadin arvon tuohon debug-ikkunaan. Ja sitten mä saan sen näkyviin sillä tavalla, että tuolta valitaan toi bugi, toi bugi debukkaamaan sitä, eli toi koppakuoriainen. Ja mä taisin laittaa tänne, että lähetä joka 4 sekunti, niin täällä tulee joka 4 sekunti uusi arvo. Tuolla näkyy 6:58 PM. Tää on jotain muuta aikaa kuin Suomen aikaa. Sitten se on vähän eri ajassa kuin tää kello tässä. Eli jos meillä on, ei kun sori, se on, onhan se meidän aikaa joo. Se on vaan 6:58. Mä en tiedä, mistä tulee toi kellon aika. Se osuu kuitenkin samalle aikavyöhykkeelle. Mutta jokaisessa, tota, katsotaan näkyykö täällä. Mä otan nää tipakit pois, nämä. Noitako se kirjoitteli sinne nyt? Tuon mä haluan näkyviin. Pitääkö mun deploy tätä? Joo. Sieltä tulee. Ei, kun se tulostaa nyt nimenomaan näitä. Onko tämä sitten syntaksi niin päin, että näin.
Temperature within safe limits ja lämpötilan arvo, hetki vaan, mitä me tehtiin, ei, kun me tuolla luotiin, tämä tulostaa nyt jostain syystä, tätäkö se tulostaa, ei kun tätä, safe days, CPU status, temp, fresh, temp. Siellä on nyt se all nodes päällä, niin se katsoo niitä molempia. Ai niin toi. Joo. Current flow, niin sitten se näyttää vaan sen. Joo, hyvä. Okei, kiitos. Niin nyt näkyy varmaan. Olisiko ne? Edelleen tulee toi temperature within limits. Mutta tämä on tämä pitkä teksti, tämä on se, mikä tulee tuossa topikkina. Tämä tulee niinku tuolta nodelta, tuolta funktiolta. Mä en tiedä, miksi ne edelleen tulostaa näitä siellä. No tulostakaa nyt. Niin mä en tiedä, onko se jotenkin tuohon debug-moodiin sitten niinku määritelty. Joo, nyt tulee pelkästään toi. Ei, edelleen tulee kaikki. Enpä sota kantaa. Musta ei toimi niin kuin tämä väittää toimimassa. Mutta joka tapauksessa näin tämä toimii. Täällä on näitä erilaisia lohkoja valmiina. Nämä oli ihan näitä vakiolohkoja. Sitten täällä on yksi tämmöinen sent to IBM IoT platform. Tätä voidaan katsoa tarkemmin. Katsotaan sitten, tuossa luetaan taas IBM IoT platformilta application inputti. Tämä, mistä tämä on poimittu, on tunnistaa tuosta kuvakkeesta. Se on outputti. Ja täällä on suoraan outputtina, täällä oli outputtina se MQTT. Eli ton voisi varmaan konfiguroida, kun olisi fiksu, niin konfiguroida myös lähettämään suoraan IBM-platformiin. Mehän tehtiin itse semmoinen viimeksi. Me haettiin netistä mikä hyvänsä niin MQTT-klientti. Katsottiin vaan, että missä muodossa sinne pitää laittaa ne niin serverinimet ja authentication tokenit ja muut, ja me saatiin lähettämään se IBM Watson tietokantaan. Mutta täällä on tehty pikkasen helpommaksi. Täällä on valmiiksi tuotu tämmöinen IBM IoT. Ja tämä on niin kuin output node that can be used with Watson IoT platform to send a command to a device or send an event on behalf of a device. Eli toi lähettää nyt niitä eventtejä sinne IoT-platformille. Tämä on se, minkä takia me lähdettiin tätä tekemään. Me halutaan ajaa sinne IoT-platformiin mittausarvoja niin kuin meillä olisi laite. Ja nyt kurkataan tämän sisään. Ja tässä määritellään, mihin me ollaan viemässä tätä. Eli me viedään sitä authentication, ja tässä on valittu tämmöinen Plumix Services. Täällä on myös API key. Mä luulen, että tämä ei nyt mene tästä Node-redistä paljonkaan ulkopuolelle. Pysyyköhän se tässä Node-redipalvelimessa, kun se on toi Plumix Services. Me kohta valitaan tuohon toi API key. Mut sit täällä on output type on device eventti, ja semmosia me ollaan luomassa. Me luodaan niitä eventtejä. Me vähän matkitaan sitä, mikä oli se, mä näytin sitä laitteelta, mitä se laite lähetti. Se lähetti nimenomaan, sen sanoman tyyppi oli eventti. Se on tämmönen device eventti. Täällä on sitten muuta, oliko täällä komentoja? Joo, device comment, mutta se on device eventti. Device type, device ID. Nämä pitää nyt matchata siihen, mitä määritellään tonne IoT-platformille, sinne Watsonin puolelle. Eli sinne device
tyyppi ja device ID samaksi kuin nämä. Tai päinvastoin luodaan sinne ne laitteet ja tähän kirjataan ne samat arvot. Tai luodaan tähän nämä arvot ja luodaan sinne näitä vastaavat laitteet ihan kuinka vaan. Event type on update, formatti on JSONi, data, mä en tiedä miksi tämä on temp 10. Senhän pitäisi lukea se tuosta inputista. Quality of service, tämä on se mitä arvottiin silloin yksi kerta, että siinä on ne kolme vaihtoehtoa. 0, 1, 2, näköjään voi olla tyhjäkin. Ja nimi on vaan se teksti tuossa ton noden päällä. Näin. Node settings, onkohan tämä niin kuin samannäköinen kuin äskenkin? Joo, täällä on, tälle ei ole outputteja, täällä on vain yksi inputti. Ja ikoni on tällainen. No joo. No. Haluaa. Näin. Mutta nyt meidän tehtävä on sitten saada, meitähän kiinnosti tämä nimenomaan, että me tehdään simuloitu laite. Niin me tehdään tästä sellainen, että tämä lähettää sinne oikeaan IBM-platformiin. Tässä se lähetti noilla tiedoilla ja tuossa se lukee sitten sitä täsmälleen samaa asiaa. Eli authentication, se Plumix service, device eventti, device type. Se lukee kaikkia, device ID, ID lukee kaikkia. Miksi tämä on tyhjä, miksi tuossa ei ruutua, mutta luulisin, että se lukisi niin kuin kaikkia. Ei kun joo, kun mä oon valinnut all, niin mä en varmaan tähän sen kummemmin valitse. Se sitten lukee niin kuin kaikkia laitteita, ottamatta kantaa siihen, mikä on se laitteen ID. Eventtejä, kans niin kuin kaikenlaisia eventtejä, formatti, pelkkää JSONia tai all, ja quality of service voi valita, ja toi on vain teksti päällä. Ja kyllä tämä näyttää menevän sillä tavalla, että se pyörittää läpi tuosta. Tuossa se lähettää niitä lämpötila-arvoja ja täällä se lukee. Sen verran, että tämähän lähettää täällä sen semmoisen JSON-muotoisen sanoman, joka sisältää lämpötilan kosteuden ja mitä se nyt longitudin, latitudin. Niin tuossa varmaan poimitaan sieltä JSONista. Katsotaan. Joo, tämä hakee return payload. message.payload.d.temp. Toi osaa poimia siitä JSONin sisältä, että se tuo ton yksittäisen arvon. Se on sen JSON-rakenteen tavallaan vahvuus. Nyt mä niinku haen sieltä message.payload.d.temp. Ja näkyy sillä tavalla, että se on täällä tehty tähän JSONin rakenne. Se on payload, jonka sisällä on rakenteena D, jonka sisällä on rakenteena temp. Ja ton se kävi hakemassa. Ja sit se testaa siitä temp thfresh. Pienempi tai suurempi. Tänne on haettu funktioita, jolla se testaa, että jos on pienempi kuin toi, jos on suurempi kuin toi. Ja sitten tällä nodella on kaksi outputtia. Se vie sen outputtiin 1 tai outputtiin 2. Ja tuosta mä voin lisätä sinne lisää sääntöjä ja määrätä, että mihin ne menee. Katsotaan add. Joo, se tekee niin kuin kolmannen outputin. Mutta laitetaan cancel sille. Noin. Sitten, jos se oli pienempi kuin 40, oliko se nyt 40, niin se on turvallinen. Jos se on suurempi kuin 40, niin se on vaarallinen. Ja sitten toi kertoo CPU-statuksen, varmaankin CPU-lämpötilan sitten. No, miksi CPU-rajoina olisi 40 astetta Celsiusta? Oliko se? On, no joo. Kai se voisi korkeampikin tuo raja olla käytännössä, mutta no joo. Eli tossa. Tämä tavallaan. Tuossa me luetaan jotain mittausarvoa ja niistä tehdään analyysi
täällä Watson alustalla ohjelmoituna tällä Node-redillä, ja sitten siitä luodaan tämmöinen sanoma kuin CPU-status. Tässä sitä CPU-statusta ei sitten viedä mihinkään. Käytännössä se lähetettäisiin sitten jollekin applikaatiolle, joka on se meidän vaikka huoltomiehen applikaatio, joka sitten lukisi sitä täältä. Tämä oli tämä Node-redin rakenne. Mä laitan tästä nauhoituksen pois. Seuraavaksi katsotaan, että miten me saadaan toi lähettämään sitä dataa sinne meidän Watson IoT-platformiin.